Olisiko se jo hereillä? On. Okei, Naapurissa on niin kova meteli. Joku varmaan meteli siellä. Nyt ei enää. Näin hyvä. Mä laitan yölampun pois. Ihmeellistä, että sun jää nyt auki. Niin. Minä No sehän on yölamppu. Niin. Minä menen nyt laittamaan puita. Joo, ole varovainen. Ui. Ei saa Juuri tuon takia mä sanoin, että ole varovainen. Mä menen hei ulos. Minä käyn hakemassa lisää puita. Okei. Käy vain. Toitko sinä jo lisää puita? Joo. Ei se ole vielä kotona. Mennäänpäs alas. Ai niin, ovi on lukossa. Noin. Katsotaan ulos. Onko se tullut? Ei vielä. Mä menen pelaamaan. Ai, sä oot siinä ovella ottamassa. Mä toin keppejä ja oksia. Mä käyn lauttaa ne tonne ylös. Joo. Tän aika Mä laitan vaikeeta. tän yölampun. Siirrän tän yölampun nytten pois tästä. Mä voin auttaa. Minne? Vaikka tohon ylös. Annatko nyt sen? Noin, nyt se on jo laitettu Minäkin sinne. teen vähän. Miksi? Tää on kivaa. Varo, ettei se kattolamppu tipu sitten sieltä. Joo. Uhu. Suoraan rampalle. Ok, no niin nyt. Mitäs nyt tehdään? Eikö ruoka ole valmista? Ei ole ruokaa tänne. Iltapala. Ei ole vielä iltapalaa. On vielä leikit kesken. Niin. No niin, mitä leikitään? Mennään ulos leikkimään. Okei. Käydään nopeasti iltakävelyllä. Täällä alkaa kohta satamaan. Joo, käännytään mieluummin. Joo. Noin, mennään nyt. Äiti, unohditko laittaa tuon kattolampun? Ai, odota. Nyt Minä olen ehkä paljon Hei, ketterämpi. ei kun se on jo päällä. No niin, nyt sä rikkoit sen. Mä vien sen tuonne. En kyllä ihan rikkonut. Nyt mennään nukkumaan. Siinä oli semmoinen punkkuno. Okei, no nyt mennään kuitenkin nukkumaan. Niin. Hyvää yötä. Hyvää yötä.